Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon menossa hakemaan tuolta Maimainokselta vielä viimeisiä juttuja, eli käyntikortit, sitten tulee tarrat ja sitten tulee vielä oven aukioloajat ja sen semmoista. Käyn hakemassa ne ja sitten tota onkin viimeisiä hommia vaille ja pääsee avaamaan tota omaa liikettä. Ja mä veikkaan, että tulee tosi kiireistä, niin tulee varmaan olemaan semmoista duunipainotteista aika paljon. Tää on kyllä mukavaa, kun päiväsaikaan tehdään asfalttiin motorilla. Tää on jo useamman kilometrin ollut ja aikamoista ruuhkaa tuolla takanapäin. Mut kohtapuoli Mäntsälässä. Hain tuohon Markkiin sen rullan kanssa, niin saa sitten uuden osa kiinni. Nyt tois noin Markin kuitupuskurit maalaamolta. On nyt tyytyväinen tähän, miltä nämä näyttää. Ja ajatus olisi sitten vielä tänään laittaa noin nippuun ja mahdollisesti päästä toi auto vielä kuvaamaan ja saisi sen sitten huomenna julkiseen myyntiin. Siitähän tulikin sitten tehty ensimmäiset kaupat. Asiakas tuli Mikkelistä asti ja nyt lähti esteetti mukaan. Mä tosiaan aluksi luulin, että kaverit tulee niinku tsekkaamaan, katsomaan, jos kiinnostaa, niin sitten olisi niinku mietinnässä, mutta meni tosta sitten matkaan, tehtiin kaupat ja oli meikäläisen ensimmäinen myyty auto, BMW:n eka myyty auto. Ai vitsi, on kyllä hyvä fiilis. No, en mä tiedä. Joo, kävi himassa tässä välissä syömässä ja hoitamassa asioita ja nyt mä tulin takas tänne hallin puolelle. Ajattelin, että jos tähän Markkiin saisi noin puskurit paikalle ja pääsis ottamaan siitä kuvat ja sais sen kanssa tonne nettiin sitten julki. Piti huomenna tiputtaa tuo YouTube-video ja sitten noin myynti-ilmoitukset tonne nettiautoon, mutta mä tiputin ne just äsken tuossa illalla, koska jos tulee jotain ongelmia, niin ne tulee nyt vastaan eikä huomenna. Ja sitten jos joku on jostain autosta kiinnostunut, niin sitten mahdollisesti voi tulla jo huomenna katsomaan. Nyt sain vihdoin ja viimein hoidettu ton, no tuolla aika pimeä, ton Mark X:n netin puolelle, video tehty YouTube-puolelle ja nyt on nää kaikki autot niinku hoidettu. Sitten mä hoidin noita rekkaushommia autojen suhteen äsken ja kello on kohta 1 yöllä. Mä menen nyt suihkuun kautta nukkumaan ja huomenna aamulla backiin käyn konttorin kautta rekisteröimässä ton yhden auton, mikä meni eilen kaupaksi ja tuun sitten tänne, vähän imuroin siistin mestoon ja avaan sitten ovet ja katsotaan, minkälainen päivä huomenna on ja meneekö joku auto mahdollisesti kaupaksi, se jää nähtäväksi. Kotona käytin nukkumassa ja nyt on uusi päivä ja tulin Chaserille nyt aamulla, kävin hoitamaan rekisteröintihomman, eli tuo auto mikä meni heille kaupaksi, niin kävin rekkaamassa sen sitten eteenpäin ja nyt täällä ja ovet on auki ja katsotaan minkälainen pöhinä tämän päivän aikana. Täältä pihalta nyt naapurikaverit haki omat autot pois, niin mulla on tätä pihaa täällä tosi hyvin käytettävissä ja tuolta takaa tää lähti kanssa yksi auto, niin tää on sitten kokonaan tää parkkitila mun sitten. Mahtuu nyt ainakin hyvin autoja. Siitä taputeltiinkin kaupat, eli Turbo Crowni lähtee jatkamaan matkaa ja Hybrid Crowni tuli vaihossa, eli 204, 105 tonnia ajettu ja oikein nätti peli orkkisluukkina. Ja sitten välitysmyyntiin tuli tänään tää kyseinen Toyota BB 1-vitonen etuveto. Ja tästä Crownista tehtiin varaus. Tää on varattu. Asiakas tulee lauantaina sitten pidemmältä matkaa tänne ja katsotaan, jos tää menee sitten ihan kaupaksi asti. Uuteen päivään nyt herätty. Mä lähden tästä katsastamaan tätä kyseistä Crownia. Mä lähden tonne Vantaalle päin. Mä käyn hakemaan sieltä osia. Ja tästä meni eilen leima, niin mä käyn sitten katsastaa sen, niin on sitten tuore leima. Saadaan tää sitten myyntiriviin asti. Ja nyt kun kerran Vantaalla ollaan, niin totta kai Kehän autokatsastus Ylästö. Täällä suoritetaan sitten autokatsastus. Joo, Crowni tuli leimattu. Siinä on tuore leima. Otin videon, otin kuvan, laitoin myyntiin asti. Ja sitten tää kyseinen Mark X meni sitten kaupaksi. Ja tänään tulee sitten sitä hakemaan.
Vaihdoin sen ohjainrullan sinne, mutta siitä huolimatta löysin sieltä sitten vesipumpusta välyksen ja kävin tänään sitten vesipumpun ostamassa ja vaihan sen seuraavaksi tähän. Ja kävin myös sitten katsastamassa tämän ja muutos katsastamassa tuon alustasarjan tähän, niin saa sitten asiakas tästä tänään oikea toimivan ja hyvä peli alle. Pumppu irrotettu sieltä ja seuraavaksi laitetaan sitten vaan uutta paikolleen ja yritetään sitten vielä ehtiä pestä tämä auto ja illalla vasta asiakas tulee sen sitten hakemaan. Tänään tuli sitten tehty kaupat tuosta yli 400 heppasesta Aristosta ja jos te muistatte tuossa jonkun aikaa sitten, jos mennään noissa videoissa taaksepäin, se Joona vanha BB, se vähän laitetumpi, niin se tulee sitten vaihdossa. Vaihdellaan asiakkaan kanssa tässä about viikon päästä autot, mutta se on myyty. Ja ihan kohta asiakas tulee hakemaan tämän Mark X:n. Siihen sain sen vesipumpun vaihdettua ja äsken huuhtelin siitä noin pölyt pois ja lähtee sitten eteenpäin. Vähän on sateinen keli, mutta Mark X lähtee siitä uuden omistajan mukaan ja tää lähtee tonne Seinäjoelle päin. Mä kiitän erityisen paljon kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. No nyt hyvä lopettaa päivä tähän. Otin tuosta ton Honda SMX sisälle heti huomenna aamulla. Tulee sitten sitä katsomaan ja saa nähdä kuinka SMX:n käy. Se on välitysmyyntikohteena ja olisi mukava jos saisi sen asiakkaan puolesta sitten eteenpäin. No, jäädään katsomaan että meneekö. Uusi aamu ja heti aamusta asiakas tuli tänne ja Honda SMX lähti matkaan. Elikkä siitä tuli tehty nyt kaupat ja onnellinen uusi omistaja. Sinne läks. Pahoittelut tosiaan, tää video on nyt ollut aika tämmöstä työpainotteista. Mä en oikeastaan ehtinyt vapaa-ajalla mitään duunaamaan, kun mun aika on ollut aika pitkälti täällä töissä. Koska on ollut niin paljon kaikkea tässä alkuun ja hoidettavaa ja sen semmoista. No niin siistii, kun voi tehdä kaikki asiat niin kuin itse, hoitaa omalla tyylillä, huomaat, että niin kuin asiakkaat tykkää ja antaa palautetta ja tämmöistä. On kiva kuulla, sitten tulee hyvä fiilis ja mukava jatkaa. Ja kohta on viikko takana, nyt on perjantai, huomenna lauantai. Pitäisi toi auto sitten mahdollisesti myydä vielä tuosta maaliin asti, se on varattuna. Ja toi kun menee tuosta, niin ekalla viikolla 6 autoa on mennyt, niin mä en ihan olettanut sitä, että tulee menemään noinkin paljon. Niin on tosi kiitollinen. Siis siistiä. Tosi makea juttu. Tääkin päivä aika lailla vierähtänyt. Tein äsken asiakkaan Altezan ajovalojen kiillotuksen. Eli nyt ne on kiiltävämmät mitä aikaisemmin, sumeet. Ja sitten tästä välitysmyyntikohteesta Nissan Simasta tein kaupat, niin tää lähtee huomenna ja vaihdos tulee sitten GR184 Koppane Crown. Nyt mä lähden tästä kotiin päin hetkeksi aikaa perheen kanssa, sitten mä tuun myöhemmin tähän. Asiakas tulee 8 aikaa hakemaan Altezan pois ja mä teen sitten paperihommia. Huomenna on uusi työpäivä. Lauantai-päivä ja siitä lähtee heti asiakkaalle Crownin matkaa. Onneksi olkoon uudesta autosta ja kiitos kaupoista. Eilähän meni sitten vielä se V8 Sima kaupaksi ja Aristo lähti matkaan. Ja sitten meille tuli toi kyseinen Toyota BB vaihdossa. Ja sitten meillä on tuolla sisällä yksi Crown, joka tuli vaihossa. Ja sitten välitysmyyntiin tuli yksi imppu. Käydään vilkaisee. Elikkä tämmönen GR184 Crown tuli vaihos. Tätä valmistelen myyntiriviin. Tää tulee jossain kohti. Välitysmyyntiin tuli tämmönen imppu VRX. Tää on automaattiaskilla, mut törkee siisti kuntone. Tää on tyylikäs. Nyt on sunnuntaipäivä, mun pitäisi rupea video editoimaan, mun pitää valmistella näitä autojen myyntiä. Ensimmäinen viikko takana ja meni 7 autoa kaupaksi. Mä avasin tiistaina liikkeen, niin mä oon todella tyytyväinen. Mä kiitän erityisen paljon asiakkaita, ketkä kävitte. Kävitte muuten vaan katsomassa, moikkaamassa, tsekkaamassa meininkiä, tekee kauppoja.
ostamassa jotain oheistuotteita. Tota, kiitos joka ikiselle, arvostan tosi paljon. Ja mä en uskonut, että tämä olisi lähtenyt näin hyvin pyöriin. Mulla oli 14 autoa varastossa ja puolet on niistä niinku myyty. Ja nyt mä sain onneksi sitten pari autoa vaihossa ja pari välitysmyyntiautoa. Että tota, 3 välitysmyyntiautoa meni ja 4 oman varaston autoa meni tässä tällä viikolla. Ja nyt välitysmyyntiauto, 2 omaa vaihdokkia tuli ja sitten tänään tulee vielä yksi Crowni välitysmyyntiin. Ei tässä voi oikein muuta kuin kiittää vaan ja että jengi uskoo ja luottaa. Ja mulla on tosi hyvä fiilis, että mä voin tehdä tämän niinku ihan täysin omalla tyylillä. Haluan tehdä se just sillä lailla, mitä mä oon tällä hetkellä tehnyt. Ja ottaa just huomioon nämä kaikki tarkastushommat, videoesittely, kuvat. Ja ettei jää mitään epäselvyyttä mistään, niin se on se asia, mitä mä haluan tehdä. Ja tää on mun mielestä toiminut aika hyvin ja oon saanut siitä myös palautetta. Jatketaan ensi video parissa. Saa tätä rumbaa tästä vähän niinku tasattua. Koitan sitten panostaa myös vähän videoihin enemmän, ottaa vähän enemmän semmoista arkista sisältöä sitten, mitä mä teen ja tällaista. Et nyt on ollut vähän kiirettä, mutta mä haluan kiittää joka ikistä vielä. Hei, kiitos kun katsoit videon, laita kommenttia kommenttikenttään ja jos jää jotain mieleen päälle ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Nähdään taas toivon mukaan ensi viikolla. Se on moro!